No niin. Ups, video. Tämä hämärää, mutta lunta on tullut aika tavallakin. Metsässä näkee kyllä ihan hyvin, kulkee ilmankin valoa. Mun taskulamppukin sen lisäksi. Loskaa joka puolella ja suojalunta. Se suli se sinne päin. Katuvalot heijastuu keltaisena pilvistä, mikä tekee aika valoisaksi tämän ilman täällä, minkä takia metsässä näkeekin hyvin myös ilman sen enempiä valoja. Saa nähdä, miten huomenna sitten käy. Tänään viime yö satoi aika tavalla lunta kanssa, mutta päivä kun tuli, niin plussan puolella kaikki puissa oleva lumi tuli alas. Nyt se on tykkintynyt oikein kunnolla. Oikein kunnolla noihin puihin toi lumi. Ja toi tavara kun lähtee tuolta alas, niin se onkin aikamoinen tiputus sitten. Tuntuu, että koirakin vähän jännitti, kun tultiin pimeää metsää pitkästä, joka joutuisi oikein pyytämään, että mennä. Ja nyt se pysyttelee tuossa vieressä aika hyvin koko ajan. Ja ei muuta kuin jatkaa matkaa, pururaa pois ja takaisin tielle loskaan kävelemään.